Terve. Ajattelin sitten tehdä itselleni ruokaa, kun on nälkä. Että ei ole mikään kauhean erikoinen resepti, mutta tähän tulee niin kuin kanafile suikaleita, semmoinen 300 grammaa ja sitten paprikaa ja sipulia, mitkä mä raastoin tai palottelin tuolla sormensäästäjällä tuolla vihreällä laitteella tuolla. Ja sitten siihen tulee tietysti ruohosipulia ja tässä sitten tehdään semmoinen kastike. Siihen tulee pyrettä, soijaa. Sitten mä ajattelin laittaa tämmöistä karritahnaa. Sehän sopii kanan kanssa ja sokeria ja paprikaa ja neilikkaa ja suolaa ja pippuria tulee niinku mausteeksi, että tämmönen olisi niinku se idea. Tää ei ole mikään sillai, sanotaanko, maata järisyttävä resepti, mutta sattu vaan tämmönen silmiin ja sattu olemaan nälkä, niin ajattelin tehdä sitä ruokaa itselleni. Olisi ehkä tarvinnut sitten ottaa tota, tämä oli niin kuin reseptissä tehty kanan rintapalasta, niin se oli vähän isompia ne kananpalaset, mutta ei kai se nyt niin kauheasti sitten. Sitten siinä oli, että mustaa pippuria, mutta mä en ole orjallinen, kun mun mielestä kanaan sopii valkopippuri. Sitten laitetaan siihen suolaa. Mulla on tätä vuorisuolaa. Mä oon tästäkin muuten tehnyt video joskus. Mä laitan kuvauksen linkin. Tää on niinku nimeltään Himalajan kristallisuola. Sitten siihen laitetaan paprikaa. Otetaan tuolta ne lusikalla, että ei tuu kauhean liikaa. No niin, hyvä. Kannatti ottaa lusikalla. Sitten sekoitellaan nämä mausteet tänne. Eiköhän ne nyt siinä tarpeeksi sekaisin tullut. Sitten siihen laitetaan ruokalusikallinen perunajauhoja. Tai sillä lailla, että ne pikkasen ehkä enemmän vielä. Noin. Sitten tämä kanssa sekoitetaan hyvin tänne. Niistä pitäisi tulla vähän niin kuin sellaisia kuorrutettuja tyyliin, mutta en mä tiedä mikä taika siinä on. Pilkotaan ensin tämä paprika ja ruohosipuli. Sitten vaan aletaan pilkkoa ruohosipulia. Tämä on semmoista mun lempparia, tämä ruohosipuli. Se oli siinä. Nyt on sitten ne tehty, ne pilkkomistyöt. Ja aletaan sitten tekemään tätä kastiketta. Tähän pannaan ensin sokeria ja joku ruokalusikallinen. Mä nyt teen vähän enemmän sitä kuin mitä siinä ohjeessa oli. Sitten siihen tulee soijaa. Laitan sitä nyt 4 ruokalusikallista. Sekoitetaan nyt vähän sitä sitten ensin. Sitten siihen tulee tätä, siinä oli niinku ketsuppia, mutta mä käytän tätä tomaattipyrettä. Sitten siihen tulee ruokalusikallinen etikkaa, niin katsotaan nyt, että mä lorautan sitten liikaa siihen. Ei, siihen tuli just sopivasti, kun tässä tulee sellainen makea hapajuttu vähän. Aina kun mulla on vähän turpavaihe päällä, niin mulle tulee sellainen olo, että riittääkö tää. Sitten siihen pitäisi laittaa niinku makeata silikastiketta, mutta mä ostin tämmöistä karritahna. Mahtuukohan tää lusikka tänne. Mä en oo ikinä tämmöstä maistena. Tää on hyvä ja tää maistuu kyllä karrille, että tää on niinku sopii kanan kanssa sitten. En mä sitä ton enempää laita.
tämä käy niin kuin kyllä sitten tuommoisen, kun siinä oli niin kuin, että yksi puolikas tulista siljakin, mutta mä ajattelin, että se saattaa tehdä tämmöisestä vähän liian, niin tässä on kumminkin sillä lailla sopivasti tota, sillä lailla, vaikka ei tämä olekaan silja, mutta tämä tuntuu ainakaan voimakkaan makuiselta. Hyvännäköistä puuroa siitä tuli. Onkohan tässä nyt kaikki, joo. On, joo. Mä en viitti maistaa sitä nyt etukäteen, kun on sitten jännityksessä, että minkä makusta tästä tulee. Mutta tää oli sitten nämä ensivalmistelut tässä, niin eiköhän siirrytä pannun ääreen. Paistetaanpas noi kanat sitten ensin voissa. Mä sitten pikkasen laitoin näihin enemmän jauhoja ja sitten sekoitin käsin, niin näistä vähän tuli sitten semmosia kuin pitiikin. Lisätään pikkasen öljyä sinne, kun no jauhot imee kuitenkin rasva. Nyt ne alkaa sitten olla kypsiä kyllä jo, että laitetaan sitten tuohon lautaselle. Laitetaan tuohon vanhan rasvan päälle vähän voita, vaikka mä yleensä kyllä putsaan vanhan ensin, koska tota sit saattaa palaa kiinni. Sitten sipulit sinne paistuu. Sitten laitetaan paprikat. Sitten laitetaan kyllä vähän sinne valkosipulijauhe, että unohdin mainita alussa valkosipulin kynsien tilalla. Sitten lisätään ihan pieni ripaus neilikkaa. Tämä on oikeasti sen verran ärjymauste, että toi riittää kyllä niin kuin kokonaan tähän. Sitten persiljat ja korjaa ruohosipulit. Kaadetaan sitten puolet tästä kastikkeesta tähän. Sitten lisätään nämä kanat sinne takaisin. Ja loppu tää kastike siihen päälle. Eiköhän se nyt kunnolla sitten seonnu. Ei muuta sitten kuin maisteleen tästä, minkälaista tästä tuli. Tän näköinen annos. Kyllä tää ainakin näyttää herkulliselta, ei muuta kuin maistelee. No siinä reseptin kuvassa tää näytti paljon värikkäämmältä, kun siinä oli laitettu niin kuin puoli punaista paprikaa ja puoli keltaista, mutta eikä se värikkyys nyt siinä ole pääasia. Tuoksu on ihan semmonen kohtuullisen hyvä ja tosiaan siitä kastikkeesta, minkä mä tein, niin siinä on jännän äärellä, kun mä en maistanut sitä silloin, kun se oli valmis, että mä jätin sen jännityksen niin kuin tähän. Maistetaan, että onko nämä kanat kypsiä. Oi, ja maku tässä on hyvä. Onneksi mä en laittanut sitä neilikkaa kuin ihan ripauksen nimittäin. Se neilikka on sellaista aika ärjyä maustetta, enkä mä tarkoitan niin kuin mitään polttamista, vaan siis siinä on voimakas maku. Se karritahna maistuu tässä kans ihan hyvälle siis. Se oli semmoista
niin kuin hiukan voimakasta karria, että voimakkaampaa kuin tavallinen karri. Että se oli semmoinen hyvä tuunaus. Tämä oli semmoinen ruoka siis, että mulla oli nälkä ja mä menin kauppaan. Mä olin katsonut vaan Googlasta jonkun reseptin, että mitä hän tekisi. Ja mä ajattelin, että teen tota itselleni. Ja sitten kun mä tulin kotiin, mun tuli mieleen, että miksi mä en voi samalla kuvata tätä. Kun tämä nyt on kuitenkin sen verran poikkeavaa, että ei tämä ole ihan perusläskisohosia. Mä en ole muuten aikaisemmin ostanut tuommoista karitahnaa ja hyvä, että ostin, nimittäin se on ihan hyvää ja mun mielestä kanaan niin kuin sopii karri ja varmaan teidän kaikkien muidenkin mielestä, niin se on tosi maukasta. Sitten sokeri ja etikka antaa hyvän sellaisen kontrastin, että siinä mielessä niin sitten tulee semmoinen hyvän niin kuin, hapan makeen sekoitus. Sitten toi neilikka. Mä en ole mielestäni käyttänyt sitä missään, että mä en niin kuin, varsinaisesti tiennyt, siis minkä makusta se on. Ja siinä reseptissä oli, että yksi neilikka. Mä sitten rupesin miettimään, että mikä semmoinen, että onko se joku yksi. Sitten mä ajattelin, että mä ostan tämän neilikkaa niin kuin jauhettuna ja maistelin sitä pikkasen sormen päällä, niin siinä on tosi voimakas maku, että sen tähden mä maistoin, että mä laitan sitä turppovaihe päällä puolta pussia ja sitten olisi mennyt vähän ruoka niin kuin pelkäksi neilikaksi, että sanotaan, että olisi tullut yksioikoinen maku. Tuo karitahnakin menee muuten, tuli tuossa mieleeni, niin ihan sillä, että kun jotain siipiä tuo uunissa tekee tai muuta, niin se menee ihan sellaisena siipien dippinä. Että se oli silloin siinä mielessä ihan hyvä löydös toi karitahna, kun mä ajattelin, että mitä mä laitan siihen muuta kuin jotain makeita silikastiketta. Ja mä en halunnut tästä silloin niin kuin silinmakusta, että sillä mä jätin niin kuin sen puolikkaan niin kuin väkevää siliäkin tähän laittamatta. Kun joskus jotain muutakin kuin silinmakua. Tässä on hyvä vinkki teille sitten, jos haette vähän sellaista erilaisempaa kanakastiketta. Mutta tämmönen juttu sitten taas tällä kertaa. Ja kiitos kun katsoitte ja palataan seuraavien videoiden parissa. Ja sitten muuta kuin morjens. Ja syöhän mä tuon loputkin.